Mitä odotat uudelta presidentiltä? Mitä odotat uudelta? Mä odotan uudelta presidentiltä siitä, että se pystyy johtamaan tätä ei maailmaa, vaan Suomea yhtä hyvin kuin tuo viimeinen presidentti ja ehkä jopa paskemmin. Koska tuo viimeinen presidentti ja ehkä jopa mun mielestä Stubb on ihan rehti parsi. Mun mielestä Stubb on ihan paska. Mun mielestä Stubb on ihan rehti mies. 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 Mun mielestä Stubb on ihan kapankai mies. Odotat uudelta presidentiltä. Ehkä jopa paremmin. Mä odotan uudelta presidentiltä sitä, että se pystyy johtamaan tätä ei maailmaa, vaan Suomea yhtä hyvin kuin tuo viimeinen presidentti. Ehkä jopa paremmin, koska mun mies on ihan ei vaan Suomea yhtä hyvin kuin tuo viimeinen presidentti ja ehkä jopa yhtä hyvin kuin tuo viimeinen presidentti. Ja mun mielestä Stubb on. Mitä odotat uudelta presidentiltä?